Eikä täällä on susia. No ei nyt susia, mutta isoja rottia voi. Täällä metsässä asuu kuulemma joku outo erakko. Piikkilanka-aidan takana, mutta asukoon vaikka mörrimöykky. Minähän menen siihen. Voi varpusparvi. Sehän on Suomi jellona. Metsästä löytyy outo juttu sekä hylätty talo. Katsotaan niitä vähän tarkemmin. Joku sanoi, että jos kultaisen kengän laittaa kannon päälle metsässä, niin se näyttää kaikki lähistöllä olevat kultaiset esineet. No, ei sitä kaikkea kannata uskoa. Löytääkö noilla laitteilla kadonneita kultahampaita? No löytää. Jos kaikki löytyneet pullonkorkit pystyisi muuttamaan kolikoiksi, niin olisin rikas. Täällä on hylätty talo. Taitaa vanha erakko asua täällä. Metsästä löytyy hylätty kellari. Täällä joku viikate ja joku kassi. Laukussa oli puukko ja narua ja sitten joku naamari ja sitten joku tämmönen pullo. Minkään tarkoitukseen nääkin on, ei mitään hajua. Lainaan niitä hetkeksi ja palautan ne sitten tonne kellariin, jos vaikka omistaja haluaa ne takaisin. Pitäisi olla suurennuslasi mukana, että näkee mitä pitää kädessä. Mutta hopeeta se taitaa olla. Voi pikkunakit! Täällähän on joku rahakätkö. Älä ittees telo. No ei, mutta tässä. Laitoin löytyneet kolikot Coca-Colaan puhdistumaan. Nyt niistä saa selvää sen verran, että kelpaavat tänne löytökolikkopurkkiin. Samperin tyhmä kysymys. Pienestä liasta ei kannata välittää tässä hommassa tai ei löydäkään mitään sitten. Olen maanmatonen, piiloudun maahan. Kuoppaan syvään mutaan, etkä mua löydä. Katsotaan nyt mitenkään höydänkö. Löytääkö hän sen? No, ei mennä mennä päälle. Siellä joku yrittää väijyä. Mutta missä? No, onks saa lähelläkin? Tuolla hän on. Siellä se näkyy. Pää vähän pilkistä. Mutta mikä se on? Joku